Thank you.
Pitäisiköhän se nyt sitten vaikka pakettia odotellessa niin laittaa noin pyykit tosta pois. Kuleksimasta. Niin on tilaa paketille. Ainakin näin isolle paketille. Joo, mihin teidät laittaisi? Juspa asettelenkin teidät kattelemaan täältä päin. Miltä sitten näytätte täältä päin? Ehkä vähän semmoista tummuutta siinä on vapaittavissa, koska aurinko nyt paistelee, mistä paistelee. Nostaa ylemmäs, että niin kuin ihan on siellä tolleen. Niin kuin. Minä voin niin kuin jutella teille tälleen kasvotusten tässä. Samalla kun taittelen täältä paitoja pois. Pois, pois, kaapiin. Naapurin koira haukkuu. En tiedä, kuuletteko te sitä. Mutta siellä se haukkuu. Harvoin kyllä haukkuu, mutta silloin tällöin loistan siluettina Jeesusmaisesti tässä. Aina Jeesus on mielessä. Joku leikkaa jossain nurmikkoa. Joku voisi tulla kyllä leikkaamaan minunkin nurmikon. Nyt siellä alkaa Big Brotherissa tehtävä kohta ja me ollaan tässä vielä kaikki kesken. Apua. Voi. Miksi on ihmisellä näin paljon teepaitoja? Seuraava. Joku ne nyt niin kohta ne menee jo tehtävä alueelle. Älä ole työtä tee. Todennäköisesti tulee niin kuin suurin piirtein tylsin video, mitä on koskaan tehnyt, mutta semmoisenkin pitää olla. Niin ei itsellä eikä kenelläkään muullakaan nouse odotukset liian korkealle sitten aina välillä.
yksi juttu, salainen juttu. Nyt ne siirtyy tehtävän ohi. Ei vielä. Joku jännittävä tapahtuma videolle. Aivastus. Nälkä rupee tulemaan. Kasvisjari kurrii lämpimään ja keittää vähän riisiä. No, tässähän minä loistan ihan tälleen niin kuin, oikein niin kuin ylivaloisesti. Mutta en minä kyllä voi ruoan lämmittelyä aloittaa nyt kesken kaiken, kun tuo tehtävä tuolla alkaa. Noin taas virta kulkee. Kulkee! Pyykkitelinekin nyt pitänyt viedä tuosta ehkä niin kuin johonkin muualle. Mm.
Ei nyt ole niin kauhean aktiivinen tehtävä, että ehkäpä minä tästä rupeankin lämpittämään ruokaa. Tehdään taas siirtymä. Voisitteko te asettua vaikka tähän nyt sitten tällä tavalla? Mitäs te nyt siinä oikein olette? No, aika hyvin. Näin. Eli. Kaksi kattilaa. No, siinähän se sulaa. Tosin se lämpiä kyllä nyt niihin. Taas unohtanut tyhjentää tämä. Eli ehkä tässä nyt joutuukin vielä hetken aikaa niinku oottelemaan. Ei kannata laittaa riisejä vielä kiehumaan, kun ei kestä, kun se on niin jäässä. Mutta voisi vähän pistää ehkä noita riisin keittelyvesiä tuohon. Ja riisejä.
Pitäneen vaan odotella. Sitä nyt ehkä voisi mennä sitten odottelemaan tuonne. Tämä on kyllä hirmu kätevä tapa toimia. Kerta kaikkiaan. Tietää. Ei tainnut pöristä meun. Kattila pöhisee. Saanko mä mennä Jussin jälkeen? Saanko mä mennä Jussin jälkeen? Saanko mä mennä Jussin jälkeen?
potkaisin teitä. Olen kovin pahoillani, että nyt sitten juuri sinua sinä tölväihin jalalla kylkeen. Laitetaanpa riisivesi kiehumaan. Noin. Oh.
Kasviskarri on sulanut ja kohta lämmennyt. Ja sitten riisi kohta kiehuu. Tähän pitää alkaa hieman järjestelemään tämmöistä ruokailutilaa. Tässä luoteisloa jossain siivessä. Ehkäpä minä pistän tuon koneen tuohon. Pädi. Hän voisi kääntyä tonne, noin. Tuohon. Pädi. Hän voisi olla tuossa koko ajan. Miksi hän on sitä pitänyt tuossa? Siellä puhisee jo. Mä tiedän, että te arvostatte suuresti sitä, että te kuulette BB-lähetyksen äänet tuolta. Tiedän. Minä nyt hetken aikaa nyt pitää hieman pyöriä tuolla vähän vahtimassa, ettei kiehu riisi yli. Niin seilaan tässä nyt vähän edestakaisin sitten.
Olen täällä. Pääsin keskiviikkona keräämään tyrnejä. Mikäs sen parempaa? Kriisi kypsyy. Psy. Vieläkö ne kisaa siellä? Vielä ne kisaa. Pitäisiköhän tämä turroni nyt jo avata jollakin tavalla johonkin? Varmaan haluatte kuitenkin ihan niin kuin nähdä, että mitä tälle nyt tässä tapahtuu. Kato, menisinpä lasin kaataa taas vaihteeksi. Pääsettekö sitä näin alas tänne katsomaan? No heikosti, mutta jos minä vähän lasken tätä niin kuin tällä tavalla. Ihan hanurista oli tämä idea. No, katsotaan. Sakset varmaan. Täältä niin kuin tulee. Lörts. Se on öljyä. Öljyä. Kiva. Ainakin jotain hyvin öljymäistä. Tommonen sieltä nyt sitten tuli. Pötkö.
Ja riisikin on kypsää. Mitenkäs me tähän nyt sitten asetuttais taas tälleen kivasti. Jotenkin hauskasti. Joo, niin voitte katsoa, kun minä mussutan täällä. Se on ehkä niin kuin jännintä varmaan ikinä. 6 tuntia 50 minuuttia. Jaha. Siinä olisi päivän ruoka. Höyryävä mössö. Ja nyt kello on vähän yli 3. Varmaan sitten tulee se paketti just kun me ruvetaan se syömään, tai sitten se ei tule ollenkaan. Sehän se olisi jotenkin kaikkein hauskinta. Sovittu uusi toimitusaika, mutta ei tulisikaan. Niin, kyllä lailla niin. Joo, näin. Joo. Eikö nyt ole mitään uusia videoita, mitä katsellaan tässä? Mennään sitten PP:llä. Vaihdetaanpa kameraa. Onko se Unto, joka tuolla huutaa? Oh. Joo. Unto on tullut tallin, se on peli. Kyllä jonkun pitää tulla. Laivan eka, laivan vika. Kyllä se jonkun tiedä. Aita mä, Timo, laivan vika. Mä tuun tänne vaan kippaan.
Se on ainakin.